Moi kaikki! Me tehdään nyt maisteluvideo näille kaikille. Moi kaikki! Mä en aina kawaii. Tästä miettiä miksi, mutta mä en halua olla kawaii sen takia, mulla tuli ikävä vanhaa tyyliä. Koska me arvostellaan niinku parhaimmin. Mä otan täältä tänne. Mä avaan sit tän. Ei kun mä haluan avaa tän ja tän. Mä avaan nää, koska nää on parhaimmin. Katso, tällainen Winter Edition talvipäälynä. Mut ihan nais, ihan nais. Ja nyt neuvotellaan. 5/5. Okei, no niin. Mä tän. Okei, mä oppenaan nää kaikki sitten. Okei, sä oppenaat enemmän. Koska ne on No, lähellä. mut muutenkin sä oppenasit. Joo, sä oppenasit. Ei, mä oppenasin muuta 3 kertaa. Ota. The Tropical Edition. Mä haistoin jo sitä. Trooppiset hedelmät. Mä ei muuten haistettu tätä. Maku on 5/5 ja haju on 4/5. No mut tää haisee ihan siitä kanssa. Maistuu ihan hirveältä. Maistuu ehkä trooppiselta hedelmältä. 3/5. Tää maistuu, Se ei ainakaan haise tää maistuu banaanilta. trooppiselta hedelmältä. Se ei ainakaan haise banaanilta. Ei oo. No ei niin. Sitten pitää juoda eikä kaataa päälle. Maistuu ihan trooppiselta hedelmältä. Mun mielestä tää on huonompi kuin toi. 4/5. Ei, 4/5. Eikö mä haluan 3/5? 3,5/5. 3,5, joo 3,5. Sitten tällainen The Apricot Edition. Mä oon juonut tätä ja tää on mun mielestä ihan sairaan hyvä. Tää on aprikoosi ja mansikkamakunen. Tää tuoksuu ihan mansikalta, mä sniffasin sitä ihan kunnolla. Mulla jostain syystä vanilja mieleen tässä. Se tuoksuu mansikalta, mut sit tulee mieleen joku vitsi. Ai niin, tän väri on. Tää on tän väristä. Toi on kellasta keltaista. Red Bull on keltaista, bro. Toi on tollasta keltaista. Okei, eikä me annetaan tänään osana. Ai niin joo, mä tiedän. Neljä Miikka. Ja 4 Miikkaa kautta 5. tää on tän väristä. Pink Pump. Tosta näkyy noin. Joo. Sitten on tää Sea Blue. Tämähän oli siis Summer Edition, niinku tääkin oli. Mutta Tää oli sun meredito, mutta se vaihti, että sitä voi juoda lisää. ei, The Sea Blue Edition. Juneberry. Tää tuoksuu niin ihanalta. Okei, me ei muuten sanottu Mä söikin näitä mä en söikin haastella. Niin, tän tuoksun arvosana oli 5/5. Lopeta! Tän tuoksun arvosana oli 5/5, koska you know. Sitten tän oli 3/5. Tän oli mikä? 5/5. 4/5. Siis mä en tiedä mikä toi on. No, 3/5. Okei. Okei, ton on 5/5, koska toi tuoksuu niin ihanalta. Mut se myös maistuu ihanalta. Kai. Viisi kautta 5 ja se haju oli myös 5/5. Tää on meidän molempien inhokki. Siis mä oon juonut tätä kerran. Mäkin oon joudut tätä kerran. Mut se oli viime vuonna. Joten No, katsotaan. niin muuten näytettiin tää väriä. Näytettiin, mä kaadoin, ei. Tässä on tää väri. Se on vähän makentampaa kuin toi. Siis tää haisee ihan siltä mustikka joltain keitolta. Mustikkakeitto tulee mieleen. Se on tuolla sivussa. Tai just semmoinen kone, mitä mä muistin, tää maistuu ihan liikaa mustikalta. Tää on tällaista mustikan väristä. Tää oli kyllä ennen paljon enemmän mustikan makuinen, nyt se vaan maistuu tuolta Okei, mä kaadan näitä lisää, että näkyy. Kaikkien värit. No, annetaan. Okei, 0/5 ja haju oli 1/5. Se oli parempi kuin se maku. Okei, me näytetään nyt nämä värit. Tää on tällaista keltaista. Tää Tropical on tällaista keltaista myös. Aprikot on pinkki. Tää Sea Blue on tällaista vähän liilempaa.
Tää on mustikan väristä. Tää hyvin. Ja nyt me tehdään Red Bullen video. Eli siis homman nimi on se, että mä otan nyt vaikka... Okei, anna mä selitän, kun mä oon parempi. No, jos mulla on, siis niinku homman nimi on nyt se, että toinen ottaa silmät kiinni ja sit toinen antaa toiselle käteen Red Bullin. Tää on tosi vähän huono, kun nää juttuvat tälleen lommosti. Tai sitten toinen vaan juottaa toista tälleen. Ja sit se pitää arvata, että mikä makuinen se on. Ja jos mä en muista näitä nimiä, niin sano vaan väri. Joo, jos muistaa värin, niin sitten... Mut sun pitää sanoa tummasininen tai vaaleansininen. Koska sä oot nuori. Okei, tehdään nyt silleen, että näin kuuluu. Oot sä vaan pelottaa? Ei sieltä tullut mitään. Teatri, ei, se on se Tropical ja se keltainen. Eikö sä voit vaan näyttää näiltä? Ja se on... Oikein! Tää on ihan hirveältä. Okei, sun vuoro. Laita se pipo sun silmille. Okei, mä näytän nyt näille ehkä. Paitsi se varmaan on aika hyvä myös. Niin mä onkin, koska mä juon niin paljon Red Bullia. Mun on pakko laittaa tää vähän paremmiksi, kun mä näen tuolta. Mä näen taas sen tuolta. Ai, ja sit mä näen tuolta. No nyt mä näen. Älä olla hirveästi, sä oot kova kaata paljon. Apua. Ei oo tiedä. Haistat varmaan. Saiko sä? Anna vielä avaa. Noniin. Ei! Mitä? Eiku niin se on Eiku ei. Ota. Mä tiedän Et sä saa enää arvata. Mä oon silti arvata. Mä tiedän, että sitä ei lasketa, mutta se on tää. Joo. Okei, mulla on yksi. Mä en edes oo juonut tätä hirveästi. Sulla on 0 ja mulla on 1. Olis pitänyt hetken miettiä tätä, koska mä en oo juonut tätä hirveästi. Mä tiedän. Niin, se on tässä se homman nimi, no niin. Sä oot juonut enemmän näitä paskuja. Mä oon juonut nyt kaikkea. Mä oon juonut vesimeloniikin. No säkin oot kyllä, mut varmaan ihan sama. Antas joo. Älä vielä. Toi maistuu perus. Mut okei, mä otan tän pois, mä näytän. Maistuu vähän perus, mut sit siinä oli jälkeen, kun siideri tää. Okei. Koska jos mä en ois arvannut, tai jos mä en ois maistellut sitä niin pitkään, mä olisin sanonut, että se on tää, koska mä luulin aluksi, että se on tää. Koska se... Hyvä tiedä mikä. Oikein! Yeah! Sulla on 1, mulla on 2. Tää jatkuu. Mut... Koska toi ei oo juonut niinku tätä hirveästi, eikä tätä. Näitä kumpaakaan hirveästi. No tätäkään enkä tätäkään. No, me ollaan otettu niinku näitä eniten. Ja mä oon juonut tätä. Niin me nyt maistaa nää kaikki kerran läpi. Aloitetaan täältä. Tää on paski. No juo se eka. Mä en tykkää tästä. En oo ikinä tykännyt. No joo. Ota heti, kun mä juon. Se oli mun vuoro jo rekana. No sä joit tuon. Mä join sitä. No perus on perus. Pestä. Ai joo, mitä sä joit tätä? Sä sanoit, että sä otin migrääniä. No niin, tässä on, ota toi. Nää voi juoda sitä hirveästi. Käännetään nää kaikki tälleen. Nää.